Kiitos kutsusta tulla puhumaan tänne näinkin tärkeästä ja ajankohtaisesta asiasta kuin EU:n tietosuoja-asetuksesta ja tieteellisestä tutkimuksesta. Molemmat tärkeitä ja sinällään, niin kuin sanoin, niin ajankohtaisia. Eli tosiaan toimin ylitarkastajana tuolla tietosuojavaltuutetun toimistolla ja olen tuossa viimeisen vuoden ajan, reilun vuoden, tehnyt tällaista viransijaisuutta, joka on sitten päässyt, tai jonka kautta olen sitten päässyt tutustumaan tähän tieteellisen tutkimuksen ja tietosuojan väliseen suhteeseen. Ja toimin sitten nyt jatkossa lähinnä tuolla meidän toimistolla tämän EU:n tietosuoja-asetuksen parissa ja siihen liittyvässä siirtymäajan projektissa. Ja vähän tietosuojavaltuutetun toimivallasta, eli meidän toimiston toimivaltaan tai tietosuojavaltuutetun toimivaltaan kuuluu tällaiset henkilötietojen käsittelyyn liittyvät asiat, niin kuin henkilötietolaissa siitä säädetään, eli henkilötietojen automaattinen käsittely ja manuaalinen käsittely silloin, kun ne henkilötiedot muodostavat rekisterin tai rekisterin osan. Tietosuoja ja tieteellinen tutkimus kompona on tällainen informaatio-oikeudellisesti erittäin mielenkiintoinen kysymys, koska siinä täytyy yhteensovittaa kaksi tällaista perusoikeutta perustuslailla ja sitten myös ylikansallisilla perusoikeussopimuksilla turvattua oikeutta. Mutta tässä mun esityksessä mä aion keskittyä siihen, että miten tässä uudessa tietosuoja-asetuksessa on sitten säädetty tästä tieteellisen tutkimustarkoitukseen tapahtuvasta henkilötietojen käsittelystä ja keskityn nimenomaan tähän säädöspohjaan, koska tällä hetkellä meillä ei ole vielä sitä tietoa siitä, että miten tämä tietosuoja-asetus sitten tosiasiallisesti tulee vaikuttamaan tähän tieteellisen tutkimuksen kenttään, mutta usko on, että parantavasti ja selkeyttävästi. Tässä on vähän tästä mun esityksen sisällöstä, eli puhun lyhyesti tämän tietosuojan asetuksen taustasta ja sen tuomista muutoksista, koska me ei voida keskittyä pelkästään tähän käsittelyn tarkoitukseen, mikä tämä tieteellinen tutkimus on, sillä tämä henkilötietolainsäädäntö ja niin kuin tämä henkilötietolaki kuin myös tämä tietosuoja-asetus on tällainen kokonaisuus, eli tätä lainsäädäntöä ei voida lukea niin sanotusti pykälä kerrallaan, vaan meidän täytyy tuntea tämän lain ja säädöksen koko systematiikka sinällään. Lyhyesti olen nostanut tähän etusivulle tämän riskiperusteisen lähestymistavan, koska se on tämän koko tietosuoja-asetuksen tällainen niin sanottu punainen lanka. Ja sitten siirryn tähän tieteelliseen tutkimukseen erityiskysymyksenä. Tämä tietosuoja-asetus on tullut voimaan siis 25.5.2016 ja sitä aletaan soveltamaan kahden vuoden siirtymäajan jälkeen sitten 25.5.2018 alkaen. Ja tämä asetus tällaisena EU:n säädösinstrumenttina tarkoittaa sitä, että se on kaikissa jäsenvaltioissa suoraan sovellettavaa oikeutta, toisin kuin direktiivi, joka sitten implementoidaan, eli toimeenpannaan kansallisella lainsäädännöllä. Kuitenkin tämä asetus sisältää tällaista direktiivin omaista kansallista liikkumavaraa, erityisesti julkisella sektorilla, joka tarkoittaa myös sitä, että tämän siirtymäajan aikana meidän täytyy käydä tämä 1000 kansallista erityislakia läpi, jotka sisältää sitten henkilötietojen käsittelyä koskevia säännöksiä. Tämä on hyvin huomattava määrä myös tällaisessa eurooppalaisessa näkökulmasta. Tätä kansallista työtä tehdään tällaisen oikeusministeriön työryhmän puitteissa, jonka tehtävänä on selvittää ensinnäkin tällaisen mahdollisen henkilötietolain korvaavan yleislain tarve, selvittää tietosuojaviranomaisia koskevan lainsäädännön muutostarpeet, koordinoida tätä erityislainsäädännön läpikäyntiä ja sitten asettaa tällaisia periaatteita tai antaa periaatteita tämän kansallisen liikkumavaran käytöstä. Tällä työryhmällä on myös tällaiset alatyöryhmät, jossa käydään läpi sitten tätä tietosuoja-asetuksen 9. lukua, joka sisältää myös tämän artiklan tästä tieteellisestä tutkimuksesta. Tätä asetusta sovelletaan niin yksityisellä kuin julkisella sektorilla EU:n tällaisen ensimmäisen pilarin toimivaltaan kuuluvissa asioissa. Tässä samassa paketissa on annettu myös tämä kolmannen pilarin direktiivi, jota sovelletaan sit lähtökohtaisesti tällaisissa poliisi- ja turvallisuuskysymyksissä.
vähän tästä taustasta, eli meidän nykyinen henkilötietolaki pohjautuu tähän tietosuojadirektiiviin, jonka johdosta sitten kaikessa EU:n jäsenvaltioissa on aika hajanaiset tietosuojasäännökset, joiden on katsottu sitten olevan osittain esteinä tälle tiedon vapaalle liikkuvuudelle Euroopan unionissa. Ja tämän teknologian nopean kehityksen ja taloudellisen yhdentymisen vuoksi me tarvitaan tämmöinen yhtenäinen ja johdonmukainen tietosuojakehys, jonka puitteissa sitten toimijat, niin rekisterinpitäjät kuin henkilötietojen käsittelijätkin sekä tietenkin myös rekisteröidyt pystyvät yhdenmukaisesti toimimaan. Mä oon nostanut tässä esille tämän luottamuksen, joka on kaiken henkilötietojen käsittelyyn liittyvän toiminnan elinehto, ja se on myös tämän digitaalimarkkinoiden kehityksen elinehto, eli se, että kansalaiset luottavat tähän toimintaan. Sitten vähän tätä taustaa, eli tämän luonnollisten henkilöiden suojelu henkilötietojen käsittelyn yhteydessä on perusoikeus, ja tämän asetuksen tehtävänä tai yhtenä tavoitteena on sitten henkilötietojen suojan yhteensovittaminen muiden oikeuksien ja vapauksien kanssa niin, että nämä muutkin intressit täyttyvät sitten mahdollisimman täysimääräisesti. Ja jos me esimerkiksi ajateltaisiin sillä tavalla, että tietosuoja olisi absoluuttinen oikeus, eli kaikilla olisi absoluuttinen oikeus, niin muun muassa tällainen nykylainsäädännön mahdollistava tieteellinen tutkimus ei olisi mahdollista, jos näin olisi. Eli tehtävänä on yhteensovittaa esimerkiksi henkilön tietojen suoja ja sitten tämän tieteellisen tutkimuksen vapaus sillä tavalla, että tämä lainsäädäntö asettaa ne tietyt reunaehdot, minkä puitteissa tulee sitten tätä toimintaa harjoittaa. Tämän asetuksen yksi keskeinen tekijä on myös tällainen teknologianeutraliteetti, eli pyritään ennakoivasti ottamaan huomioon mahdolliset teknologian muutokset, eli tämä on teknologiariippumatonta pääsääntöisesti. Tietyllä tavalla jossain riskien hallinnassa sitten täytyy ottaa huomioon tällaiset uudet teknologiat. Ja tällä asetuksen yksi keskeinen tavoite on näiden rekisteröityjen itsemääräämisoikeuden vahvistaminen tai meidän kansalaisten itsemääräämisoikeuden kasvattaminen tällaisen lisäämällä läpinäkyvyyttä ja avoimuutta. Sitten täällä säädetään tällaista tehokkaasta valvontaviranomaisesta, jolla on niin sanottuja uusia tällaisia korvaavia toimivaltuuksia ja sitten kansallisesti uutena tällainen mahdollisuus asettaa sit viime kädessä tällainen hallinnollinen sanktio, joka on sitten luokassa enintään 10 miljoonaa tai sitten 20 miljoonaa. Mutta se, että minkälainen valvontaviranomainen meillä sitten tulee olemaan tämän uuden asetuksen myötä, niin se ei ole ihan vielä täysin selvää. Tässä tämä asetus sisältää vanhaa ja uutta, eli siellä on esimerkiksi henkilötietolaissa on määritelty 7 käsitettä, tässä asetuksessa on määritelty muistaakseni 27 käsitettä. Sinne on tuotu esimerkiksi tämä pseudonymisointi, jolla tarkoitetaan sitä, että henkilötietoja käsitellään sillä tavalla, että niitä ei voida yhdistää tiettyyn henkilöön ilman lisätietoja. Eli siellä on tiettyjä ehtoja asetettu myös tälle pseudonymisoinnille. Siellä on myös geneettiset tiedot ja biometriset tiedot. Näiden käsittelyn oikeusperusteiden, mistä kerron sitten vähän myöhemmin tieteellisen tutkimuksen osalta, ja periaatteiden ja rekisterinpitäjän velvoitteiden ja rekisteröiden oikeuksien osalta on uutta, ja sitten tietynlaisia täsmennyksiä, mutta nämä vanhat säilyvät kuitenkin. Tämä asetuksen aineellinen soveltamisala on lähtökohtaisesti sama kuin direktiivissä, ja sillä tarkoitetaan sitä, että tätä asetusta sovelletaan henkilötietojen automaattiseen käsittelyyn ja manuaaliseen käsittelyyn silloin, kun nämä tiedot muodostaa rekisterin osan. Ja sitten tietenkin tässä on myös tämä EU-oikeusaspekti, eli miltä alalta Euroopan unionilla on oikeusperusta antaa tätä EU-alueen lainsäädäntöjä. Tämä alueellinen soveltamisala laajenee jossain määrin myös EU:n ulkopuolelle, eli esimerkiksi sellaisessa tilanteessa, jos näitä tavaroita ja palveluita tarjotaan EU:ssa oleskeville rekisteröidyille,
niin tätä asetusta sovelletaan tietyin kriteerein sellaiseen käsittelyyn, riippumatta siitä, että sisältyykö tähän palvelun tarjoamiseen maksua vai ei. Sitten täällä on joitain muutoksia, eli tämmöinen tietosuojaa koskeva vaikutusten arviointi, joka tietyssä määrin korvaa tämän nykyisen ilmoitusvelvollisuuden tietosuojavaltuutetulle. Eli tällainen tietosuojaa koskeva vaikutusten arviointi tulisi tehdä aina sellaista korkean riskin käsittelystä. Siellä on velvollisuus nimittää tietosuojavastaavat, erityisesti julkisella sektorilla. Velvollisuus ilmoittaa tietoturvaloukkauksista sekä tietosuojaviranomaisille että rekisteröidyille. Ja sitten nämä hallinnolliset sanktiot ja keskeinen tähän viranomaisen toimintaan vaikuttava tekijä on tämä rajat ylittävä henkilötietojen käsittelyn valvonta, joka tapahtuu sitten yhteistyössä muiden maiden valvontaviranomaisten kanssa. Siellä luodaan tällainen tietynlainen yhdenmukaisuusmekanismi ja niin sanottu one-stop-shop, joka tarkoittaa sitä, että rekisterinpitäjän täytyy jatkossa sitten olla yhteydessä ainoastaan yhden jäsenvaltion valvontaviranomaisen kanssa. Eli jos toiminta liittyy useaan jäsenvaltioon, niin sitten ei tarvitse enää olla tekemissä muiden kuin yhden valvontaviranomaisen kanssa, joka on pääsääntöisesti se rekisterinpitäjän päätoimipaikan valvontaviranomainen. No, tässä on tämä systematiikka, mistä puhuin. Tässä on tällä valkoisella pohjalla tämä henkilötietolain systematiikka, ja siihen on sitten pyritty sijoittamaan tätä tietosuoja-asetuksesta tulevia uusia seikkoja. Mä ajattelin, että me voitaisiin vähän sitä käydä läpi. Mä en tiedä, kuinka paljon meillä on tässä aikaa. Mutta esimerkiksi tämä tarkoituksena on, että lähdetään liikkeelle tästä, aloituskohdasta, joka tarkoittaa sitä, että täytyy määritellä ne vastuut siihen. Otan tämän. Onko se? Miten tämä toimii? Onko siinä semmoinen osoite? No, joka tapauksessa ensin täytyy määritellä ne vastuut, kuka on rekisterinpitäjä esimerkiksi tietyssä tutkimushankkeessa. Tehdään yhteistyötutkimusta, rekisterinpitäjyys voi olla yhteisrekisterinpitäjyyttä, eli se vastuu voi olla esimerkiksi jaettu. Sitten meidän täytyy aloitetaan tuolta suunnittelu- ja huolellisuusvelvoitteesta, eli käydään osana tutkimussuunnitelmaa läpi sitä, että mitä tietoja tämän tietyn tutkimushankkeen toteuttamiseksi on tarpeellista käsitellä. Me voidaan edetä esimerkiksi tänne suunnitteluvaiheesta sitten mennään tänne tietoturvallisuuteen ja kuljetaan sitten aina tänne loppuun asti, eli siihen tämän elinkaarimallin mukaisesti silloin kun tutkimus loppuu, niin mitä sitten sille tutkimusaineistolle tapahtuu. Se täytyy joko hävittää tuhoamalla, anonymisoimalla tai sitten se täytyy arkistoida. Eli tämä nyt ehkä enemmänkin sitä, että tämä muistaisi ulkoa, niin tämä ehkä kuvastaa sitä, että tätä henkilötietolakia eikä tätä tietosuoja-asetusta voi lukea yksi säännös kerrallaan, vaan täytyy ottaa huomioon koko tämän lainsäädännön systematiikka. Ja tämä kuvastaa myös sitä, että tätä tietosuojaa ei voida liimata minkään toiminnon päälle, vaan se täytyy sisään rakentaa siitä suunnitteluvaiheesta tämän elinkaarimallin mukaisesti alusta loppuun osaksi sitä tiettyä toimintoa. Ja sitten, no, ei mennä siihen enää tarkemmin, siitä voitaisiin puhua vaikka kuinka pitkään. Ja sitten tämä riskiperusteinen lähestymistapa, josta mainitsin tuossa alussa, eli tämän sääntelyn tarkoituksena on ottaa huomioon kulloinkin siihen henkilötietojen käsittelyyn, siihen toimintoon liittyvät riskit. Ja tarkoituksena on se, että me vältetään tällaisten vähäriskisten toimintojen ylisääntelyä ja toisaalta taas keskitetään ne niin sanotut paukut sinne, missä se riski on olemassa. Ja rekisterinpitäjää ja tätä henkilötietojen käsittelijää velvoitetaan ryhtymään aina toimiin, jotka vastaavat sitä riskiä, mikä siihen toimintaan liittyy. Ja sitä riskiä voidaan minimoida esimerkiksi tällaisten suojatoimien avulla, joita on esimerkiksi salaus, koodaus, organisatoriset henkilöstön kouluttaminen, käytön valvonta, tällaiset säännölliset tarkastukset, se, että ollaan perillä siitä, mitä tapahtuu.
Ja esimerkiksi tällaisista suojatoimenpiteistä tämä henkilötilan nykyinen säännös, eli henkilötilan 14 pykälä, on oikeastaan tällainen suojatoimisäännös, jota sitten sovelletaan aina riippumatta siitä, että perustuuko se henkilötietojen käsittely sen rekisteröidyn tai sen tutkittavan suostumukseen, vai sitten onko se tällaista rekisteripohjaista tutkimusta sitten muiden säännösten perusteella. Tässä vähän näistä vastuukuvauksista, eli rekisterinpitäjän vastuu säilyy. Vaikka siellä on säädetty tästä tietosuojavastaavasta, niin sitä vastuuta siitä käsittelystä ei ulkoista sille tietosuojavastaavalle, vaan tämän tietosuojavastaavan rooli on sitten enemmänkin neuvoa ja ohjeistaa sitä rekisterinpitäjää siitä henkilötietojen käsittelystä. Sitten tämä osoitusvelvollisuus, se määrittää sen, että nyt kun on riittänyt tämän voimassa olevan lainsäädännön nojalla, että näitä säännöksiä noudatetaan, niin sitten uuden asetuksen myötä rekisterinpitäjän täytyy sitten pystyä osoittamaan myös se, että näitä säännöksiä on noudatettu. Ja apuna tässä osoitusvelvollisuuden toteuttamisessa voidaan käyttää esimerkiksi tällaisia käytännesääntöjä, jotka on myös voimassa olevassa lainsäädännössä, ja sertifiointeja ja sitten tällaista erityistä tietotilinpäätösmekanismia. Niin esimerkiksi vuosittain tarkastella sitten sitä henkilötietojen suojan tilaa. Ja nyt siirryn tähän itse asiaan, eli tähän tieteelliseen tutkimukseen, ja tässä seuraavaksi käyn läpi nämä säännökset, mistä tässä tieteellisessä tutkimuksessa on asetuksessa säädetty, ja joihinkin niihin liittyviin erityiskysymyksiin. Ja mä unohdin tuossa alussa sanoa, että jos tämä mun puhe on tällaista juridista jargoniaa, niin keskeyttäkää toki ja kysykää tarkemmin, koska mä voin sitten selventää sitä, että mitä mä olen tarkoittanut. Ja mulla on nyt vähän tässä oletuksena tämän ajan haastavuuden vuoksi, että kuulijat sitten ehkä jonkin verran tuntevat jo tätä voimassa olevaa lainsäädäntöä nykyisellään. Mutta, joo, toki. No se on vielä epäselvää, että kuka sertifioi. Eli se on tässä lainsäädännössä, se on ratkaistava sitten tämän valvontaviranomaisen koskevan lainsäädännön tarkastelussa. Eli siellä voi olla tällainen sertifiointielin, jonka esimerkiksi tämä valvontaviranomainen on sitten niin kuin valtuuttanut kansallisesti. Ja sitten myös on tällaisia ylikansallisia, tämä tietosuojaneuvosto, joka korvaa tämän nykyisen VP29, niin sitten heilläkin on sitten tällainen eurooppalainen tietosuojasinetti tulossa siellä, mutta tämän tarkastelu on vielä vähän kesken. Käsittääkseni nämä on ehkä niitä ensimmäisiä asioita, joista on tulossa sitten EU-tasolta ohjausta. Mä oon kuullut, että kun tätä on eri yhteyksissä käyty läpi tätä tietosuoja-asetusta, että tämän tietosuoja-asetuksen omaksuma tulkinta tästä tieteellisestä tutkimuksesta olisi vähän laajempi kuin se, miten tätä tieteellistä tutkimusta on kansallisesti tulkittu. Ja siinä tämän tieteellisen tutkimuksen osalta on totta kai otettava huomioon tämä Euroopan unionin toiminnasta annetun sopimuksen, tämä eurooppalaisen tutkimusalueen toteuttamista koskeva unionin tavoite, eli yhteiseurooppalaista tutkimusympäristöä koskevat asiat. Sitten tieteellistä tutkimusta ja näitä 5 artiklassa säädettyjä perusperiaatteita, eli niin kuin nykyäänkin henkilötietoja, joita on kerätty johonkin muuhun tarkoitukseen, voidaan käyttää tieteellisessä tutkimustarkoituksessa ilman, että se olisi sitten yhteensopimatonta sen alkuperäisen käyttötarkoituksen kanssa. Eli kerätään tietoja johonkin muunkin tarkoitukseen, niin sitten niitä voidaan aina käsitellä tieteellisessä tutkimustarkoituksessa. Tämä mahdollistaa esimerkiksi sen, että potilasasiakirjoista voidaan luovuttaa tietoja tieteelliseen tutkimustarkoitukseen. Tässä 5 artiklassa on säädetty tällaista säilytyksen rajoittamisen periaatteesta, josta voidaan myös osittain poiketa tieteellisessä tutkimustarkoituksessa, mutta siltä edellytetään sitä, että nämä tekniset ja organisatoriset toimenpiteet on pantu sitten siinä käsittelyssä täytäntöön. Sitten
se näistä periaatteista ja sitten siirrytään tähän käsittelyn oikeusperusteeseen. Eli jos kysyn teiltä, että no millä perusteella te nyt teette sen, niin se yleensä perustuu sitten tämä tutkimus tähän rekisteröidyn suostumukseen tai sitten tähän rekisteritutkimusta koskevaan säännökseen. Edelleenkin suostumuksen täytyy olla vapaaehtoinen, yksilöity, tietoinen ja yksiselitteinen tahdonilmaisu. Ja tässä asetuksessa on korostettu sitä suostumuksen antamisen yksiselitteisyyttä sillä tavalla, että sen täytyy olla tällainen aktiivinen toimi. Ei voida antaa tällaista hiljaista hyväksyntää sille henkilötietojen käsittelylle. Ja sen täytyy, jos esimerkiksi tämä liittyy ehkä enemmänkin tällaisiin tietoyhteiskunnan palveluihin, jossa on monta kymmenen sivuisia käyttöehtoja ja sinne sitten se suostumus on uputettu johonkin osaan 8a ja b, niin se suostumus täytyy sitten antaa aina, että se rekisteröity näkee siellä sitten sen selkeästi, että mihin se kulloinkin sitten suostuu. Ja suostumuksen oli sitten taas katettava nämä kaikki käsittelytoimet, joita sitten toteutetaan samaa tarkoitusta tai samoja tarkoitusta ja tarkoituksia varten. Ja rekisteröidyllä tulee olla aina oikeus peruuttaa tämä suostumus milloin tahansa, ja sen suostumuksen peruuttamisen tulisi sitten olla aina yhtä helppoa kuin sen suostumuksen antaminen. Mutta se suostumuksen peruuttaminen ei vaikuta sitten ennen sitä peruuttamista suoritetun käsittelyn lainmukaisuuteen, josta on sitten tätä rekisteröityä informoitava. Ja tällä rekisterin pitäjällä on edelleen näyttötaakka suostumuksen olemassaolosta. Eli jos rekisteröity esittää sellaisen väitteen, että hän ei ole suostumustaan jollekin tietylle käsittelylle antanut, niin sitten rekisterin pitäjän, eli esimerkiksi tutkijaryhmän, on sitten näytettävä, että hei, tämä suostumus on täällä meillä olemassa ja suostumuksen olet antanut. Ja tässä, niin kuin totesinkin tuossa, että sen täytyy olla helposti ymmärrettävissä ja helposti saatavilla olevassa muodossa, eli erilleen siitä, vaikka jos on pitkät käyttöehdot, niin erilleen siitä käyttöehtotekstistä, että ymmärretään sitten se, että mihin oikein kulloinkin suostutaan. Tässä on vähän tätä vapaaehtoisuutta käyty läpi. Mä siirryn nyt tähän henkilötietojen erityisryhmiin, jolla tarkoitetaan sitten tätä nykyistä arkaluonteisia henkilötietoja. Eli niin kuin nykyäänkin, niin niitä koskee myös asetuksen myötä tällainen käsittelykielto. Mutta sitten näitä tässä kalvolla kuvattuja tietoja voidaan käsitellä tämän 9 artiklan 2 kohdassa säädetyillä perusteilla, joista yksi on esimerkiksi tämän rekisteröidyn nimenomainen suostumus, niin kuin nykyäänkin, paitsi silloin, jos lainsäädännössä säädetään, että tätä kieltoa ei voida kumota rekisteröidyn suostumuksella. Ja tässä asetuksessa on yksi tällainen keskeinen tieteellistä tutkimusta ehkä helpottava resitaali, jossa todetaan sillä tavalla, että tieteellisen tutkimuksen tarkoitusta, eli sitä käsittelyn tarkoitusta, ei ole mahdollista täysin määrittää siinä vaiheessa, kun näitä henkilötietoja kerätään. Eli tämä ikuinen ongelma siitä suostumuksen riittävästä yksilöinnistä. Eli tämä asetus mahdollistaa sen, että tieteellisessä tutkimustarkoituksessa niin annetaan tämmöinen niin sanottu laajempi suostumus esimerkiksi tietyille tutkimusaloille. Ja se edellyttää sitä, että tälle rekisteröidylle annetaan se mahdollisuus antaa se suostumus tietyille tutkimusaloille tai hankkeille siinä määrin, kun se tarkoitus sen mahdollistaa. Ja tässä asetuksessa painotetaan näitä eettisiä standardeja, jotka tieteelliselle tutkimukselle on yleisesti asetettu. Että se, että miten se tulee vaikuttamaan tämä painotus, niin sekin on vielä vähän epäselvää. Tässä asetuksessa tunnistetaan rekisteritutkimuksen merkitys, josta oli neuvotteluvaiheessa huoli siitä, että voidaanko tieteellistä tutkimusta jatkossa tehdä sitten ainoastaan sen rekisteröidyn suostumuksella. Mutta siellä resitaalissa todetaan tällä tavalla, että henkilötietoja voidaan käsitellä tieteellisiin tutkimustarkoituksiin,
että sillä edellytyksellä, että lainsäädännössä asetettuja asianmukaisia edellytyksiä ja suojatoimia noudatetaan. Mulla on yksi tärkeä asia tuosta, kun tuosta suostumuksesta puhuin, mikä on keskeinen, palaan nyt pari kalvoa taaksepäin, mutta keskeinen asia on se, että tämä suostumus ei syrjäytä sitten tarpeellisuusvaatimusta, esimerkiksi velvollisuutta määritellä niitä tietoja, mitä on tarpeellista käsitellä sen tietyn tutkimushankkeen toteuttamiseksi, eli rekisteröity ei voi suostua sitten tällaisten niin sanottujen tarpeettomien tietojen käsittelyyn. Sitten tässä, kun tässä asetuksessa 9 luvussa sit säädetään tästä tieteellisestä tutkimuksesta, siellä säädetään yleisen edun mukaisesta arkistoinnista, tieteellisestä ja historiallisesta tutkimuksesta ja tilastoinnista. Ja se lähtee liikkeelle siitä, että tieteellisessä tutkimuksessa on sovellettava tämän asetuksen mukaisia asianmukaisia suojatoimia. Ja siellä niillä suojatoimilla on erityisesti varmistettava, että on toteutettu ne tekniset ja organisatoriset suojatoimenpiteet. Keskeinen tässä asetuksessa oleva periaate on tämä tietojen minimoinnin periaate, joka ilmentää ehkä sitä tarpeellisuuden periaatetta. Ja kun tietoja kerätään tai tietoja käsitellään tieteellisessä tutkimustarkoituksessa, niin tulisi ensin arvioida, että voidaan käsitellä tällaista anonyymiä dataa, josta se tutkittava ei ole tunnistettavissa, tai sitä ei tunnisteta eikä se ole tunnistettavissa, eikä sitä tietoa voida myöskään muuttaa takaisin tunnisteelliseksi, niin kuin tässä pseudonymisoinnissa. Ja sitten jos ei voida anonymisoida, niin sitten pitäisi pohtia se, että voidaanko nämä tiedot esimerkiksi koodata ja sillä tavalla suojata sitten rekisteröidyn oikeuksia ja vapauksia. Täällä edellytetään, että jäsenvaltiot toteuttaa asianmukaiset suojatoimet. Edellytetään sitä, että tämä käsittely on oikeasuhtaista siihen tavoitteeseen nähden. Ja edellytetään sitä, että kunnioitetaan keskeisesti näiden tutkittavien oikeutta henkilötietojen suojaan. Ne ovat aika tällaisia deklaratiivisia toteamuksia. Ja se, että mitä tämä nyt käytännössä kansallisesti tarkoittaa, niin sen selvittely on sitten vielä edessä päin, tai kansallisesti ja sitten ylikansallisesti. Ja arkaluonteisia tai näitä henkilötietojen erityisryhmään kuuluvia tietoja voidaan käsitellä tieteellistä tutkimustarkoitusta varten lainsäädännön nojalla edellyttäen nämä viimeksi mainitut seikat. Ja tällä hetkellähän, kun henkilötietoja käsitellään ainoastaan tutkimustarkoitusta varten, niin esimerkiksi rekisteröidyllä ei ole tällaisiin tietoihin tarkastusoikeutta, ja sitä on perusteltu sillä tieteellisen tutkimuksen tarkoituksella ja sitten toisaalta sillä, että näitä tietoja ei käytetä sitä rekisteröityä koskevaan päätöksentekoon. Mutta lähtökohtaisesti nämä kaikki asetuksen mukaiset rekisteröidyn oikeudet, niitä kaikkia sovelletaan tähän tieteelliseen tutkimukseen, jollei sitten jäsenvaltion lainsäädännössä säädetä sitten poikkeuksia näihin rekisteröityjen oikeuksiin. Eli siellä nyt on esimerkiksi tarkastusoikeus ja oikeus vastustaa tietojen käsittelyä uutena oikeutena, tämä viimeksi mainittu. Ja siltä taas edellytetään, että sovelletaan näitä tiettyjä suojatoimia ja edellytetään sen arviointia, että nämä oikeudet todennäköisesti estää näiden tarkoitusten saavuttamisen tai vaikeuttavat niitä suuresti. Ja jos niitä tietoja käsitellään samanaikaisesti johonkin muuhun tarkoitukseen, niin niitä poikkeuksia sovelletaan sitten ainoastaan, jos se siihen tieteelliseen tutkimustarkoitukseen. Niin kuin nykyäänkin näillä samoilla perusteilla voidaan poiketa, tai lähes samoilla samankaltaisilla perusteilla, sanotaanko näin, voidaan poiketa tästä informaatiovelvollisuudesta. Ja siinä edellytetään muun muassa sitä, että jos ei voida informoida suoraan sitä rekisteröityä, se osoittautuu mahdottomaksi, niin sitten nämä tiedot asetettaisiin esimerkiksi julkisesti saataville jonnekin, mistä sen informaation sitten kulloinkin saa. Sitten on tämä niin sanottu uusi oikeus vastustaa. Suomessa henkilötietolaissa tämä on implementoitu oikeuteen vastustaa henkilötietojen käsittelyä suoramarkkinointitarkoituksia varten. Mutta tässä tämä oikeus vastustaa, sen soveltamisala laajenee tästä henkilötietojen käsittely henkilötietolaissa omaksutusta.
Eli tämä periaate, tässä tämä on niinku suoraan tästä 21 artiklasta, eli rekisteröidyllä on oikeus henkilökohtaiseen tilanteeseen liittyvällä perusteella vastustaa häntä itseään koskevien henkilötietojen käsittelyä, paitsi jos tämä käsittely on tarpeen yleistä etua koskevan tehtävän suorittamiseksi. Mutta sitten tästäkin nyt ilmeisesti voidaan kansallisella lailla esimerkiksi säätää vielä poikkeus. Ja sitten on tämä oikeus tulla unohdetuksi, joka on ehkä tullut osalle tutuksi tämän Google Spain-asian myötä, jolloin Googlea velvoitettiin poistamaan sieltä hakukonetuloksista erästä herraa koskevat tiedot. Mutta tätä oikeutta tulla unohdetuksi ei sovelleta tieteelliseen tutkimukseen, jos tämä oikeus todennäköisesti estää sen kyseisen käsittelyn tai vaikeuttaa sitä suuresti. Ja sitten lopuksi, tyytyväinen siinä tulee melkein aikataulussa, tähän keräsin ihan nopeasti tällainen pari pointtia tämän asetuksen tulon myötä. Eli tärkeää on huolehtia siitä, että se tietojen käsittely on nyt voimassa olevan lainsäädännön mukaista ja tunnistaa ne henkilötietojen käsittelyyn kohdistuvat mahdolliset riskit ja sitten seurata tätä asetuksen toimeenpanoa ja tiedottamista sillä omalla sektorilla. Tällä kombolla pääsee jo aika pitkälle tällä hetkellä. Ja meidän nettisivuilla aina tiedotetaan verkkosivuilla, kun jotain uutta ilmenee, ja tämä tietosuoja-asetusteksti on löydettävissä täältä Euroopan unionin virallisesta lehdestä, johon toi linkki vie. Mutta se oli tässä näin pähkinänkuoressa. No niin, ja meillä on aikaa kysymyksillekin vielä. Meillä sen verran kulutettiin aikaa, että ei nyt ihan sitä kokonaista varttia, mutta 6-7 minuuttia. Joo, mä olisin kysynyt sitä, että olenko minä rekisterinpitäjä silloin, kun mä teen haastattelututkimusta, jossa mulla on noin 30 haastateltavaa ja mä teen listan siitä, että ketä kaikkia mä oon haastatellut. No se rekisterinpitäjä, aina kun henkilötietoja käsitellään automaattisesti tai siten, että ne muodostaa rekisterin, niin sillä rekisterillä rekisterillä täytyy olla vastuullinen taho. Eli rekisterinpitäjä, nämä termit on sinällään aika kaameita. Eli se rekisterinpitäjä, englanniksi on controller, se joka vastaa siitä tietojen käsittelystä, joka määrittää sen tietojen käsittelyn tarkoitukset ja keinot. Ja esimerkiksi sellaisessa tilanteessa, jossa joku tutkija suorittaa jonkun tutkimusorganisaation lukuun jotakin tiettyä tutkimusta, niin se voi olla, että se tutkimusorganisaatio on se rekisterinpitäjä. Mutta sitten taas, jos yksittäinen tutkija tekee tällaista itsenäistä tutkimusta, niin on todennäköistä, että se tutkija itse on se rekisterinpitäjä. Okei, eli tässä tapauksessa mä ilmeisesti olen se. Sitten kun mulla on nyt nämä haastatteluaineistot, ja sitten mulla on lista siitä, että ketä mä oon tutkinut, ja mä kohtelen näitä tietoja varovaisesti, ja sitten mä haluaisin arkistoida nämä johonkin tämmöiseen jatkokäyttöön, niin riittääkö se, jos Maijasta tehdään Riitta niiden haastattelujen sisällä? Onko mä silloin pseudonymisoinut se riittävällä tavalla? Vai täytyykö mun niin kun anonymisoida se niin, että jos Riitta kertoo, että hänellä on 2 lasta, ja hän asuu punaisessa talossa, tietyssä kaupunginosassa, että mun täytyy sitten niinku jotenkin deletoida kaupunginosat, mun täytyy deletoida talon väri, mun täytyy vaihtaa omakotitalo kerrostaloksi tai tehdä jotain muuta tällaista. Erinomainen kysymys, eli tässä on tämä anonymisoinnin haaste ja vaikeus, eli anonyymilla tiedolla tarkoitetaan sitä, että se rekisteröityy, eli se tutkittava tässä tilanteessa ei ole tunnistettavissa siinä aineistosta lähtökohtaisesti edes itsensä toimesta. Eli se, että sen anonymisoinnin kynnys on hyvin korkea sille aineistolle, kyllä. Ja pseudonymisointi on sellaisia tiettyjä toimenpiteitä, joilla pyritään vähentämään sitä tunnistettavuutta, mutta pseudonymisointi itsessään on tällainen suojaamistoimenpide, joka tietenkin on tärkeä toimenpide siinä mielessä, että se toteuttaa sitä suojaamisvelvoitetta, mikä rekisterinpitäjälle on asetettu. Mutta se, että se on aina tapauskohtaisesti harkittava ja katsottava, että mitkä on niitä riittäviä anonymisointitoimenpiteitä. Mutta se, että jos esimerkiksi poistetaan tällaiset suorat tunnisteet, niin se ei yleensä, eli nimi,
henkilötunnus, niin se ei yleensä riitä tekemään siitä aineistosta anonyymiä. Tietenkin riippuen siitä, että kuinka iso se kohortti on ja kuinka paljon tietoaineistoa tai tietotyyppejä siihen koko aineistoon kuuluu. Tämä vaikuttaa siltä, että tämmöisen haastatteluaineiston tallentaminen arkistoihin lakkaa tällä perusteella, koska... Tämä on ihan voimassa olevan, mitä mä kerron, tämä on voimassa olevan lainsäädännön nojalla, eli henkilötietolaissa säädetään siitä, että viranomaiset arkistoi esimerkiksi tällaiset tutkimusorganisaatiot, joilla on viranomaisstatus, ne arkistoi tämän arkiston muodostussuunnitelman mukaisesti omia tutkimusaineistojaan, ja sitten siellä säädetään sillä tavalla, että tällaiset yksittäiset tai yksityiset tahot, että heidän täytyisi sitten sille arkistoinnille hankkia tämä kansallisarkiston lupa. Se on tämä voimassa olevan lainsäädännön kanta siihen. Meillä on, onko Arja sulla vastaus, vai otatko Marian sieltä? Mulla olisi vaikka mitä sanomista tuohon, mutta mä annan nyt tämän. Joo, kiitos. Mä olisin kysynyt tuosta kansallisesta lainsäädännöstä. Eli nyt kun me ollaan täällä avoimen tieteen ja tutkimuksen seminaarissa ja se on meidän kansallinen tavoite olla avoimen tieteen ja tutkimuksen kärkimaita maailmassa ja se on musta sellainen tavoite, joka sopii meidän yhteiskuntaan hirveän hyvin ja meidän lainsäätäjille hirveän hyvin, niin nyt olisi ensisijaisen tärkeää, että tämä kansallinen implementointi onnistuu niin, että nämä tieteen ja tutkimuksen näkökohdat otetaan huomioon ja suomalaiset tutkijat on äärimmäisen vastuullisia ja haluaa noudattaa niin kuin erittäin korkeita eettisiä standardeja, että meillä on hyvät mahdollisuudet toteuttaa tämä juuri sillä tavalla, mutta nyt niin kuin tämä on tosi tärkeää, että miten ketkä sitä valmistelee ja mä en tiedä, onko yliopistojen edustajia esimerkiksi tässä lainvalmistelussa mukana. Joo, eli siis tätä kansallista lainsäädäntöä siinä mielessä, että tämä asetushan on suoraan sovellettavaa sellaisena jokaisessa jäsenvaltiossa. Joo, ja sitten siellä on tämä kansallinen liikkumavara, joka kohdistuu tämän asetuksen tähän 6 artiklaan, eli lähinnä tällainen niin kuin julkisen sektorin tietojen käsittelyyn. Ja sitten siellä on tämä, mistä kerroin, tämä 89 artikla, jossa sitten voidaan säätää näistä rajoituksista mahdollisesti ja näistä suojatoimista. Ja tätä, niin kuin tuossa alussa kerroin, että tätä valmistellaan oikeusministeriön toimesta, eli tähän on viime keväänä nimetty työryhmä tätä asiaa valmistelemaan, ja siihen kuuluu kaikkien ministeriöiden edustajat, muun muassa opetus- ja kulttuuriministeriön edustaja, joka sitten on kantamassa korteaan kekoon siellä siinä suhteessa. Ja totta kai niin kuin tässä alussa yritin tuoda esille sitä, että tämä on informaatio-oikeudellisesti hyvin mielenkiintoinen kysymys, koska meillä on tämä tieteellisen tutkimuksen vapaus, joka täytyy turvata, ja sitten meillä on tämä henkilötietojen suoja, joka liittyy tähän yksityisyyden suojaan, joka yhtä lailla täytyy turvata, ja tämän lainsäädännön tavoitteena on asettaa ja tarkoituksena on asettaa nämä reunaehdot, minkä puitteissa sitten toimitaan, mutta tämän lainsäädännön tarkoituksena ei voi olla esimerkiksi se, että se estäisi tieteellisen tutkimuksen vapauden, eli se ei voi olla se lähtökohta. Joo, kiitos. Tässä on nyt pyydetty 2 puheenvuoroa ja otetaan ne ja sitten siirrytään eteenpäin. Marjut Salokanne. Pikku kommentti vaan tähän. Mä itse asiassa tuun näistä suojatoimista varmaan puhumaan itse enemmän tässä, mitä mahdollisia voi olla. Mutta siis tämä asetushan tavallaan avoimen tieteen kannalta mun mielestä parantaa jopa Suomen tilannetta siinä mielessä, että siinä esimerkiksi tämä eurooppalaisen tutkimusalueen luominen, niin se on ehdoton, se on aivan ehdoton velvoite ja se täytyy ottaa huomioon. Eli näiden tutkimustietojen täytyy voida liikkua. Me emme voi säätää semmoista lainsäädäntöä tai meillä ei voi olla semmoisia käytäntöjä, jotka estää eurooppalaisten tutkimusprojektien toiminnan tai datan liikkumisen yli rajojen. Mutta totta kai ne täytyy olla suojattuja, että se niin kuin kansalaisten tietosuoja ei saa siitä heikentyä eikä vaarantua. Mutta tämä on nyt se haaste, joka olen henkilökohtaisesti sitä mieltä, että se on täysin ratkaistavissa ja se ei ole mikään ongelma. Mutta niin kuin tavallaan mun mielestä tämä vahvistaa sitä avoimen tiedon mandaattia. Jatkan tästä hetken kulttuurissa. Tuolla on Marja Kokko. Mä tähän väliin vaan sanon sen, että jos Suomessa ei kansallisesti säädetä niistä
rajoituksista, jotka rekisteröidyn oikeuksiin on mahdollista säätää tieteellisen tutkimuksen osalta, niin käytännössä se tekee mahdottomaksi soveltaa tehokkaasti tietojen minimointia ja pseudonymisointia tutkimusaineistojen osalta. Koska jos rekisteröidyn oikeudet säilytetään täysmääräisesti, niin sitten täytyy tutkimusaineistossa säilyttää hyvin tarkasti ne tutkittavien tiedot. Mä voin tuohon kommentoida. Eli tämä asetus, siellä on erikseen tällainen artikla, joka säätää siitä, että rekisterin pitäjän ei tarvitse säilyttää niitä tietoja, vaikka tunnistetietoja sen rekisteröidyn oikeuksien toteuttamiseksi, jos ei ole tarpeellista enää sen käsittelyn tarkoituksen kannalta. No, tässä välissä voi todeta, että Annahan jatkaa sitten paneelissa, että näihin kysymyksiin voidaan myös palata iltapäivällä. Ja Ullomäen Peltonen oli kysymys, hän kanssa sanoi palavansa asian paneelissa tässä näin, mutta nyt. Joo, ihan pikainen kysymys, Maria Kokko Jyväskylä-yliopistosta. Niin tässä vilahti tämä historiallinen tutkimus ja sitten multa meni ohi, historian tutkimuksessa perinteisesti on voitu kerätä henkilötietoja, niin mitä tapahtuu tämän uuden lainsäädännön myötä? Laajeneeko jotenkin tämä suojaoikeus kuoleisiin henkilöihin? Nyt ollaan asia ytimessä taas, hyvä kysymys. Eli asetusta ei lähtökohtaisesti sovelleta kuolleiden ihmisten henkilötietoihin, jollei kansallisesti säädetä toisin. Eli kansallisesti voidaan säätää siitä, että tätä asetusta vaikka eräiltä osin sovellettaisiin kuolleita koskeviin henkilötietoihin, mutta tämä on lähtökohta. Ja sitten asia on tietenkin erikseen salassapitoa koskevat säännökset ynnä muut, mitkä sitten suojaavat tätä, mutta tätä ei ole vielä ratkaistu, että miten tämä tullaan kansallisesti toteuttamaan. Eli tämä on tämä, että tutkittavan tai taiteilijan kuolema on aina arkistomielessä toivottava tapahtuma. Ei. Tästä voitte minut nyt sitten muistaa. Ihan tosi triviaali kysymys tuli viime mieleen tässä, että kun meillä on puhuttu tässä nyt EU:sta nimenomaan, mutta onko mahdollista, että tästä tulee tämmöisiä tietosuojaparatiiseja EU:n sisälle, kun meillä on kuitenkin ei-EU-maita ja meillä on EU:sta irtoavia maita, että voiko niissä asiat olla jotenkin merkittävästi eri tavalla tulevaisuudessa? Jaahas, tosi mielenkiintoinen kysymys sinänsä. Ehkä ei ole minun tehtävä spekuloida tätä asiaa, ehkä se on enemmän politikointia, se, että EU:n sisällähän tietenkin tiedot liikkuu vapaasti, niin kuin Marit tuossa totesi, ja se on keskeinen tavoite, se on ollut tämän direktiivin tavoite, ja sen takia ollaan nyt tähän asetukseen päädytty, että nämä säännökset tosiasiallisesti olisi harmonisoituja, mutta se, että voiko EU:n sisällä tulla tämmöisiä tietoparatiiseja, niin se lainsäädännön tai se henkilötietojen suojan taso täytyisi olla sitten sama jokaisessa jäsenvaltiossa, niin kuin sitä pidetään myöskin tällä hetkellä sellaisena, että en ehkä nyt tässä laita tuo korvan taakse, mutta en tässä lähde ehkä sitä sen enempää spekuloimaan. Kiitoksia.